Piditkö filmistä? Pidin. Tämä on tragikomedia, joka kertoo kahden elämää nähneen ihmisen halusta löytää elämäänsä ensimmäinen ja viimeinen rakkaus. Mun roolihenkilön henkilö on hiekkapuhaltaja ja hän tapaa Almaa Pöystiä esittämän naisen, joka on sitten tämmöinen pätkätyöläinen ja heidän mahdottomasta rakkaustarinastaan. Kun on kasvanut Akin leffoja katsellessa ja kaikilla suomalaisilla jonkunnäköinen käsitys siitä, että minkälaisia Akin leffat on. Ja sitten, että pääsee itse todistamaan elokuvan syntyä, olihan se tosi, tosi kiva ja hieno mahdollisuus. Näinä aikoina, kun maailmassa tapahtuu aika paljon asioita, mitkä ei kaikki ole välttämättä niin kivoja, silti meillä on oikeus nähdä ja kokea semmoisia tarinoita, mitkä tuo meille lohtua ja toivoa ja luottamusta kanssa ihmiseen ja tuo elämään rakkautta.